tässä sitä iltaa vielä vietellään. Ei ole vielä menty nukkumaan. Ja nyt tekee mieli olutta. Tekisi mieli olutta. Mutta kun nythän on vasta keskiviikkoilta, niin ei voisi ottaa olutta, mutta nyt voi. Otetaan tällaista, mihin mä lasiin sen nyt ottaisin. No otetaan se nyt perinteisesti tähän lasiin. Odottakaa siis tässä, että mä saan tän auki, tän putelin auki, niin katsotaan hetken päästä, minkälaista olutta sitä sitten maistellaan. No niin, nyt saatiin toi olut jo auki. Ja sitten katsellaan, minkälaista olutta. Mä en ottanut nyt kolmijalkaa ollenkaan, että ei se mitään laiteta se. Se voi olla vaikka siinä nyt se. Kamera siinä. Ja kaadetaan sitä lasiin tästä. Onpas tummaa. Tosi tummaa olutta. On tummaa, huh. Nyt on tummaa olutta. Tosi tummaa on. Ei oo hirveesti mun makuun nää tummat oluet. Ei tätä pystyis hirveesti juomaan, mutta maistetaan se taas. Tosi maltainen on. On kyllä pehmeä tää maku. Ei voi sanoa, kyllä on. Ei makuhaittoja yhtään. On niin hyvä olut kyllä, että. Mutta ei, tummat ei oo mun oluita, eli. Mikäs tää on? Eli tää on tämmönen olut kun. Vahva ykkönen. Musta. Karhu. Tumma ykkönen. Muistakaa toi ykkönen. Eli. Karhun tumma ykkönen on lainsa vahvin kruuna makkaralla, tammalla oluella. Tummalla oluella, näin. Oluella liha ja makkara ateria tai nauti karhu tumma yksi sellaisenaan huurteisen kylmänä. Karhu on täyttä olut. Alkoholipitoisuus 2,8, eli ei mitään kovin hirveetä prosenttia olutta. Tätä tummaa olutta ei saa kuin ykkösenä. Näistähän tulee vain vihaiseksi näistä oluesta. Tästähän tulee vain vihaiseksi. Karhu. Mur. Näihin muriseviin tunnelemiin.